Onnellinen kanssa Herran laulun nyt soi, onnellinen olla minä voin. Onnellinen syntini, kun anteeksi sain, lauluni Herralle soi. Tiedän sen, olla voi onnellinen. Matkalla on riemun laulut kaikukoon. Onnellinen kanssa Herran lauluni nyt soi. Onnellinen olla minä voin. Onnellinen syntini, kun anteeksi sain. Lauluni Herralle soi. Meidän maailmassamme, ihan täällä Suomessa, moni ihminen voi kokea hengellistä epätoivoa, pimeyttä elämässään ja yksinäisyyttä. Ja voi olla, että jotakin on särkynyt elämässä ja voi itkeä sisäänpäin, vaikka ei kyyneleitä näy ulospäin. Mutta elämässäsi koet, että jotakin pitäisi muuttua, jotakin puuttuu mun elämästä, niin voin vakuuttaa sulle. Kun Jeesus tulee meidän elämään, niin meidän elämä saa todellisen tarkoituksen ja sisällön. Hänen armonsa, hänen rakkautensa. Tuo rakkaus on parantava, eheyttävää rakkautta, jolla hän rakastaa meitä. Hän voi katkaista synnin kahleita siteet sun ja mun elämästä. Tämän mä olen kokenut omassa elämässäni. Kun Jeesus tuli mun elämään, mä sain uuden suunnan. Mä löysin tarkoituksen hänessä. Jeesus sanoo, minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän luokse kuin minun kautta. Se on valtavaa tuntea tie. Ja hän on Jeesus tämä tie ja hän johtaa ihan kaikki sen elämään. Ja on valtavaa tuntea hänen rakkautensa, hänen armonsa. Kuuntele seuraava laulun sanoma. Sydän kyyneleiden lauloin, rakkaudesta ennen. Muille kirkkain silmin nauroin, vaikka sisälläni tunsin pimeyden uhkaavan. Lapsen lailla pelkäsin. Itseäni pakoon juoksin, umpikujaan joutuen. En oikein vieläkään mä jaksa ymmärtää Jeesuksen lahjoittama uutta elämää. Hän Raamattuni lehdillä nyt ilmestyy ja siellä kertoo uuden elämäni syyn. Sisäinen vapaus tulee siitä, kun Kristus saa puhdistaa sydämen, saa vapauttaa. Hän katkaisee tänä päivänä kahleita. Se on ihmeellinen asia. Kyse on siis hengellisestä häiriöstä elämässä, jos me olemme esimerkiksi riippuvaisia jossain asioissa. Jostakin on tullut elämään niin valtava riippuvuus. Voi olla seksiriippuvuutta, voi olla läheisriippuvuutta, voi olla valtavia traumoja, valtavia asioita, mihin on täysin kyvytön. Lääkärit sanoo, en voi auttaa. Voin antaa sinulle rauhoittavia, nukuttavia lääkkeitä. Mutta kun Jeesus pääsee parantamaan, saat olla vapaa. Minulle on tapahtunut näin monessa asiassa. Jos se on tapahtunut minulle, joka en ymmärtänyt mitään näistä asioista, en siis ole teologinen koulutuksien käynyt, enkä muutenkaan silloin, kun näistä asioista vapauduin, millään lailla koulutettu ihminen tai ymmärsi. Olin täysin huumeriippuvainen ja kiinnostunut kaikesta muusta. Mutta ymmärsin, aloin ymmärtämään, että Jeesus elää ja aloin varovasti kysellä, voitko tehdä minun hyväkseni jotakin. Hänhän on Golgatan ristillä tehnyt jo kaiken. Kun hän sanoi, se on täytetty, siinä meni kaikki. Ja silloin me saamme omistaa myös sen vapauden Kristuksessa. Ja se koskee niitä, jotka seuraavat Jeesusta. Ilman Jeesusta olet vähän, sanotaanko, toisenlaisen armon alla. Kun sinä olet
antanut elämäsi Jeesukselle, saat omistaa koko armon. Totta kai ihminen, vaikka sinä saat tänään vapaasti ja vaeltaa kulkea, sama aurinko paistaa, syömme samaa ruokaa. Monessa asiassa toimimme samalla lailla. Mutta isäksi voi kutsua vain semmoinen, kenet on todella pojan kautta tultu, eli tultu uskoon. Ja se erottaa asioita. Teillekin tärkein sanoma, arvoisat vuosaarelaiset, on se, että te saatte syntyä uudesti ylhäältä. Se on avain kaikkien hengellisiin asioihin. Elsa Dai, sun palvon naippi, Sara Berta vain, ja synnit anteeksi sain, Elsa Dai. Oh, what a nine, nimes lausu huultai, ja se kestää aina, Elsa Dai. Sua palvon naippi, Sara Berta vain, ja synnit anteeksi sain, Elsa Dai. Oh, what a nine, nimes lausu huultai, ja se kestää aina, Elsa Dai. Herra, oot suur, sua kiitän nyt, kiitos siitä, että oon uudesti syntynyt. Hulliltai huuan ylistykset sulle, just sulle, herralle ristinaulitulle. Oot suurempi valtoja voimia, pysytään rukoukses, on aika toimia, vaikka olisi toipila. On tehtävä sulla esirukoilla, ellei pysty olemaan kadulla viemässä ristin sanomaa, joka eksynyt sielut kotiin johdattaa. Ja jossa leivättä saarros kade taakkojen alta, todellinen rauha tulee Jumalalta. Pidä valpas mieli aina palvella, ole palveilla, ettei eksytetä valheilla. Sillä karmeinta koko maailmassa on joutu eroon elävästä Jumalasta, Elsa Dai. Sua palvon nain, pisara perta vain, ja synnit anteeksi sain, Elsa Dai. Oh, what a nine, nimes lausu huultain, ja se kestää aina, Elsa Dai. Sua palvon nain, pisara verta vain, ja synnit anteeksi sain, Elsa Dai. Oh, what a nine, nimes lausu huultain, ja se kestää aina, Elsa Dai. Jumala kaikki valtias, kaikki voipa. Halu kertoa evankelmii, en voi olla paikoillaan. Paranna, pese puhtaat syömein. Anna anteeksi kaikki synnit, kaiken sen mitä tein. Silma suo, ei oo elämällä arvoa, ei oo tarmoa. Eteenpäin harppoo ilman veren armoja, joka annoo. Varmasti saa, arvoalle annetaan, kolkuttavalle avataan. Siksi on taas, well shall die. Edessä siis sun lävistetty käsi, armot vaan ylläni, olen ymmälläni laupeudestasi, joka mua syntistä taas kohtasi. Jeesus, sulla on valta ja voima, sua kunnioitan. On Jumalan poika, anna voimaa juosta matkani päähän jalo kilpailu voittajana. Päättää Elsa Dai. Sua palvon aimpi, Sara Berta vain, ja synnit anteeksi sain, Elsa Dai. Oh, what a nine, nimes lausu huulintai, ja se kestää aina, Elsa Dai. Sua palvon naimpi, Sara Berta vain, ja synnit anteeksi sain, Elsa Dai. Oh, what a nine, nimes lausu huulintai, ja se kestää aina, Elsa Dai. Yes, Elsa Dai. Elsa Dai. Eljona Adonai. Yes. En jaksa harhailla, ympäriinsä ja etsiä. Rikki menneen sydämeni, tuhansia palasia. Kuin lasin sirpaleet, ne ovat maahan pudonneet. Miten voisinkaan ne löytää ja uutta rakentaa? Minun sydämeeni sattuu, kuka vois sen korjata? Kun ei omat voimat riitä, ei ne enää kannata. Isä, voisitko korjata mun sydämen? Kerätä nuo sirpaleet, kaikki maahan pudonneet. Sinä voit sen rakentaa, kiinnostaa elämäni, käsi Jeesusta on nojentaa. Minut syliisissä suljet,
katoaa. Vivätkö tunteet sinua, vivätkö tunteet minua, tunne kipua koessa aina hallittua itteeni. Hengellinen migreeni ratkesi mä kilpeet ja silti haavat ilmeeni. Ja ne kirveli, kirvele edelleen, tunteiden peräs menee, huomaa polut pois poikenneen. Käsi sun jätä syö meni mun rikki näissä sielun, sinus korjannut. Vanhat traumat, vanhat kaunat, Herra auta, anna rauha mieleeni paurauta. Sanasi kautta ja sanasi mukaan, se on ainut tie alkaa parantumaan. Missä voisitko korjata mun sydämeen, kerätä nuo sirpaleet, kaikki maahan pudonneet, sinä voit sen rakentaa. Ilman sua joudun synnin pettämänä vaivaan, ei olla lainkaan. Ole hyvä olla, kun tää pelkamme on kuitattu. Ristin sovin olla, mis kipujen tuo kutsunsa sua. Synnin pettämä sielu rienen ristin luo. Verihaavansa nuo meidät puhdistaa. Vapaus viettomasta uhrista hän kantoi takamme. Puhdisti saastamme, täytyt työn varaan nyt jäädä saatamme. Olet pyhä isä, puhta syö isä. Ilman sua ei voi mitään, anna henkees lisää. Eikä mikään tässä ajassa, ei mikä maailmassa voi olla vastassa. Verossa parhassa kassa nasaretilaiset kun mennään. Käsi varre kantaa, ei oo syytä pelkää. Sovitustyö, jonka tahtiin syö lyö. Nimen Jeesuksen väistyy pimeys ja yö. Oot mitä syöt, eli syökää sanaa. Kato ilman sanaa, ei voi saada sydän palaa. Vaan on mahtavaa olla lapsi Jumalan. Hänen ees on joka polti kumartava. Tie Golgatan on tie perille. Kärsimykset voittoon taistelle verille. Voi olla vaikeita aikoi, tai sit lumovii taikoi. Jos voi olla haitoi, tyhdyksen taistois, kun täällä pelkää. Herra lupaa huolta pitää, ei puutu mitään, sillä risti riittää. Täytetty on todistusristi. Nyt lauletaan laulu nimeltään Aarre taivaassa. Se kertoo ihan kylmästi siitä, että täältä ei oteta mukaan mitään, kun täältä lähdetään. Eihän mukaansa ottaa voi kuitenkaan, mitä kootuksi saanut on päällä maan. Kaikki kulta ja hopea tänne jää, eivät seuraanne lähtiä. Kaikki kulta ja hopea tänne jää, eivät seuraanne lähtiä. Minä puhua voin iki omasta,
täällä nauttia kaikesta kauniista. Mutta silmäni kuoloon kun ummistuu periaarteeni joku muu. Mutta silmäni kuoloon kun ummistuu periaarteeni joku muu. Mitä minulla mukana lieneekään, kun siirron saan toisen elämään. Tänne jää kaikki rikkaus mallinen, tulee aika luopumiseen. Tänne jää kaikki rikkaus mallinen, tulee aika luopumiseen. Vaan on taivaassa tallella sittenkin, minkä täällä annoin ja uhrasin, millä vähintä veljeä auttaa sain, on omaati iätis vain. Millä vähintä veljeä auttaa sain, on omaani iäti vain. Paljon nuorena miehenä 23-vuotiaana tehnyt uskonratkaisuja, ottanut Jeesuksen elämäni vastaan, mutta sitten maailma vei silään takaisin sinne maailman turuille ja merille ja sain kokea paljon hyvää ja sain kokea paljon pahaa. 2006 sain uudistua, 2009 sain uudistua uskossani ja olin vielä semmoisessa tilanteessa, että mä olin ihan niin sanotusti inhimillisesti katsottuna ihan hyvässä työssä ja hyvässä asemassa. Mulla oli perhe tallella ja mä olin lopettanut päihteiden käyttämisen, ollut 3 vuotta raittiina ja mulla oli hyvä ammatti ja mulla oli hyvä asema. Mutta yksi multa puuttu, se oli semmoinen sisäinen rauha ja lepo. Ja se varmaan johtui paljon siitä, että mä olin jo nuorena saanut kokea sitä Jumalan hyvyyttä ja rakkautta. Ja se edelleen kummitteli siellä, niin kuin siellä mun sydämessäni ja ilmoitteli aina olemassaolostaan, että hei, että jotain sun elämästä vielä puuttuu. Ja se mitä mä sain kokea oli se, että ei tämän maailman rikkaus, ei tämän maailman hyvyys eikä pahuus, niin se ei täytä sitä aukkoa sydämessä, mikä Jumala haluaa täyttää. Jumalan halu on vetää meitä yhteyteensä, parannukseen ja pelastukseen. Me voidaan elää sillä tavalla, että me tunnetaan kirkko, me tiedetään missä kirkko, me käydään 2-3 kertaa vuodessa siellä. Ja me rukoillaankin joskus, kun on kova hätä. Ja näin päin pois. Mutta kuitenkaan me ei eletä uskossa eikä uskosta Jeesukseen. Jumalan tahto on se, että me palattaisiin hänen yhteyteensä. Että me voitaisiin elää niin kuin jokainen päivän hetki hänen kanssaan. Koska kysymys on kuitenkin paljon enemmästä kuin tästä hetkestä, tästä päivästä, tästä tunnista tai minuutista. Kysymys on iankaikkisuudesta ja siitä, missä me se iankaikkisuus vietetään. Mäkin ajattelin monta kertaa, että sitten kun mä saan tämän ja tämän asian järjestykseen, sit mun elämäni on hyvin. Tai sitten kun mulla on sitä ja tätä ja kaikkia aineellista, sitten ne niinku alkaa palikat loksahtelemaan paikoille, mutta ei se ollut niin. Vaan Jumala puuttui mun sydämestä. Jumalan henki, pyhä henki, ei vaikuttanut minussa niin, kuin se halusi vaikuttaa. Ja eräänä päivänä mä sitten menin kirkkoon ja sain polvistua ja pyytää pastoria rukoilemaan mun puolesta, että mä haluan lähteä oikeasti seuraamaan Jeesusta, antaa koko elämäni ja kaiken mitä mulla on hänen käsinsä. Ja tiedätkö, se oli aika mielenkiintoista, kun oli taistellut monien asioiden kanssa ja oli ehkä luullut, että mä oon niin kuin vapaakin.
monista asioista, mutta sitten yhtäkkiä sai huomatakin sen, että mä en ollut oikeasti ollut vapaa, vaan se oli ollut semmoista teennäistä vapautta. Niin kuin moni varmaan tietää sen, että ja on saanut kokea elämässään, niin kuin mullakin oli semmoinen tunne, että sit kun mä teen sitä, mitä mä haluan, niin se on vapautta. Et sitten kun mä elän sillä tavalla, että kukaan ei säätele mun tekemisiä ja mitä enemmän mulla itsellä valtaa, että se on todellista vapautta, mutta se ei ole oikeasti niin. Semmoinen vapaus koituu meille modesti turmioksi. Kun mulla oli halu juoda alkoholia, niin mä ajattelin, että se on tosi vapaata ja hienoa, kun mä saan vetää sitä niin paljon kuin mä haluan, ja että mulla olisi rahaa niin paljon sitä juoda niin kuin yötä päivää, että se olisi tosi vapautta. Ja niin kävikin. Mutta sitten yhtenä päivänä mä sain huomata sen, että tämä vapaus oli tullutkin mun orjuuttajaksi. Eli se orjuutti minut. Mä olin sen alkoholin, viinan vanki. Ja Raamattu sanoo, että jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja. Ja sitten kävi niin, että vaikka olin ollut 3 vuotta raittiina omin voimin, mutta kun Jeesus vapautti, niin mä olin todellisesti siitä vapaa. Sama monesta muusta asiasta. Ja se, että miksi Jumala kutsuu meitä pelastukseen, ei ole ainoastaan tämä ajallinen, vaan on kysymys ihan kaikki suuresta. Raamattu sanoo, että jokainen ihminen on tehnyt syntiä ja on Jumalan kirkkautta vailla. Synnit on sovitettu Golgatan keskimmäisellä ristillä. Hinta on maksettu, Jeesuksen veri on vuodatettu meidän tähtemme. Mutta meidän velvollisuus on lähestyä Jumalaa, ottaa askel kohti Jumalaa, niin hän lähestyy meitä. Eli se ei ole automaatio, että ihminen pelastuu, vaan sun pitää ottaa pelastus vastaan Jeesuksessa Kristuksessa. Jos sä haluat, että sun elämä muuttuu, niin anna Jeesuksen muuttaa sut. Hän ei vie sun identiteettiä, hän ei muuta sua huonompaan suuntaan, vaan hän haluaa antaa sulle levon ja rauhan kaikkiin sun elämän olosuhteisiin. Se tarkoittaa myöskin sitä, että vaikeudet ei lopu. Tulee ihan toisenlaisia vaikeuksia. Mutta ne on mielenkiintoisia, kun saa kulkea Jumalan kanssa, Jumalan pojan kanssa ne vaikeuksien läpi, koska hän on luvannut auttaa meitä. Jos et ole vielä uskossa, niin, ja käyt, tai olet niin kuin askossa, niin tänään sulla on mahdollisuus tulla uskoon. Antaa elämäsi Jeesukselle ja ottaa hänet vastaan vapahtajan. Sitä varten me ollaan kadulla täällä, että me voidaan kertoa, että on olemassa toivo, on olemassa elämän valo, on olemassa apu lähellä. Nämä kadut, kaupungit. Sinne, missä itkee yksinäinen, missä
kadut kaupungin. Vievät meitä sinne, missä itkee yksinäinen, missä valoa ei näy, ja tätä pimeyttä maan. Valollansa murtaa saa, sanallansa parantaa, luojamme ihmeellinen, nämä kadut kaupungin. Vievät meitä sinne, missä itkee yksinäinen, missä valoa. Nämä kadut kaupungin. Rauhaa vaan kaikille munkin puolesta ja mun nimi on Tarja. Mä haluaisin lukea teille Raamatusta tällaisen psalmin, joka on ehkä maailman tunnetuin ja rakastetuin psalmi. Tai ainakin mulle se on sitä. Tämä kertoo Jeesuksesta, että valottaa erilaisia puolia, että minkälainen paimen hän on uskovalle ihmiselle. Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Vihreille niityille hän vie minut lepäämään. Tyynten vetten äärelle hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän johdattaa minua vanhurskauden teillä nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin kuoleman varjon laaksossa, en minä pelkäisi mitään pahaa. Sillä sinä olet minun kanssani, sinun keppisi ja paimen saukasi lohduttavat minua. Sinä katat minulle pöydän ahdistajieni eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä. Minun maljani on ylitsevuotavainen. Sulla hyvyys ja armo seuraavat minua kaikkina elämäni päivinä, ja minä saan asua Herran huoneessa päivieni loppuun asti. Et Jeesus on hyvä paimen ollut mulle jo kohta 20 vuotta, ja mä haluaisin kehottaa kaikkia teitä, jotka täällä ei ehkä häntä vielä tunne ja ole niin kuin tehnyt ratkaisua hänen puoleensa, että tänään on hyvä tilaisuus tehdä se. Että ihminen on sellainen tyhjiö, että hänet täyttää joko Jumalan henki tai sitten maailman henki. Että Jeesuksen henki on se, joka vie meidät sinne, ohjaa taivaaseen ja antaa siunauksen tässä ajallisessa elämässä myös. Et siunausta kaikille. Kiitos. Kun sinä tulet uskoon, niin suurin asia on siinä, että sinä saat sitten, kun sinä täältä lähdet, kun sinut kannetaan Honkanumelle, Ruskea Sannalle tai Hietaniemeen, niin sinä elät Kristuksen kanssa. Se on valtavin asia. Se on oikeastaan tämän viikon ydinasia, missä sinä vietät iankaikkisuutesi. Ja Kristus on se toivo. Minä olen pannut toivoni siihen, että Jeesuksen Golgatan ristintyö kestää minun kuoleman hetkellä. Hän tulee noutamaan minut ja sanoo, Ali, minä hyväksyn sinut, minun oman työni tähden. Minä en voi siihen itse millään teoilla tehdä. Olin jo suuri syntinen maailman ihmisten silmissä, sain tuomioita vankilaa. Tunsin itseni, että olen paha poika jo täällä muutenkin. Mutta me voidaan usein tuudittautua, kun ei olla tehty rikoksia, eletään semmoista hyvää elämää, niin sekään ei riitä Jumalalle. Toki se nyt on parempi niin, en kehoita rikoksiin. Mutta se vain riittää, kun sinä tunnustat sen Golgatan ristin työn. Siellä sinun synnit sovitettiin. Se on yksinkertainen asia, eikö ole? Jumala teki kaiken. Mutta toki se maksaa myös sitten kaiken Jeesuksen seuraaminen. Kun ihminen tulee alhaisista oloista uskoon, niin usein se on semmoinen niin kuin paratiisi räjähtää siinä, kun tajuaa, että Jumala alkaa auttaa. Tulee asunnot, tulee vapaus huumeista, alkoholista, väkivallasta, kaikista sekoiluista. Voi olla kymmeniä asioita, mitkä on ennen vallinnut. Ja ajattelee, että kerta kaikkiaan minkälainen ilo. Mutta joku liikemies vaan taas voi kokea, että kun hän tulee uskoon, niin Jumala sanoo, myy firmasi, anna rahat sinne ja seuraa minua.
Me emme koskaan tiedä, mihin suuntaan Jumala meitä vie, kun me tulemme uskoon. Se on hänen päätösvaltansa. Se herruus tulee sinun elämääsi ja hänellä on valta. Näin me siinä sitten jatkamme. Mutta Jeesus on hyvä paimen. Seuraa Jeesusta. Hän on todella hyvä. Se isä ei lyö. Jos sinua on lyöty nuorena tai pahoinpidelty, niin taivaan isä ei tee sitä. Hän on toivo, hän on myös rakkaus. Raamatussa puhutaan uskosta, toivosta ja rakkaudesta. On suurempikin asia kuin toivo, on Jumalan rakkaus. Toivottavasti Pyhä Henki koskettaa sinua tänään ja saat toivoa siitä Jumalan rakkaudesta. Nyt tämä toivoa Vuosaareen viikko, kun on kohta huipentumassa kello 18 tuolla kirkolla kuninkaan iltaan, niin olette kaikki sinne tervetulleita ja mä uskon, että siellä on hyvin mielenkiintoinen ilta. Mutta omalta kohdaltani haluan sanoa, että tietysti kun tässä vuosaarelaisten keskellä on saanut asua nyt jo 2 vuotta, niin vuosaarelaisena kertoo myöskin sen, että olen jo 20 vuotta tytöt tuntenut Jeesuksen. Tunnetteko te? Tytöt hymyili, he tuntevat varmasti. Kiva. Ja elämä muuttui silloin parikymmentä vuotta sitten aika dramaattisestikin. En minä ollut millään lailla kierrellyt tuolla, niin kuin sanotaan, mitään katuojia ja maailman teitä vaasti. Kyllä ihminen voi tulla uskoon, ihan semmoinen sisäsiisti ihminenkin. Ei tarvitse aina olla ongelmia ihmisellä. Mutta Jumala on sellainen, että se vetää meitä jokaista puoleen. Ja miksi hän vetää meitä jokaista puoleen? Siksi, koska me olemme Jumalan tahdosta syntyneitä tähän maailmaan. Ja Jumala haluaa, että kerran me kohdataan uudelleen. Sitten kun kuolema, niin sanottu kuolema, meidät korjaa pois täältä. Mutta ihminen on siitä ainut elävä olento täällä maan päällä, sellainen, että sen elämä ei lopu täällä kuolemaan, vaan siitä itse asiassa alkaa sitten varsinainen se pitkä elämä, iankaikkinen elämä. Ja sinne me ollaan kutsuttu näiden päivien aikana näillä toreilla, tuolla Merirastilassa, Aurinkolahdessa, tässä Mosaikkitorilla ihmisiä. Ja halutaan tänäkin päivänä vielä kutsua sinne. Tuo Ali mainitsi tuossa alussa, että rukouksesta minun kohdalla. Mä olen 3-4 vuoden ajan tehnyt työtä eri paikoissa täällä Helsingin seudulla ja ympäri Suomekin rukouksen parissa. Olen rukoillut itse paljon, mutta ennen kaikkea halunnut rohkaista ja innostaa ihmisiä rukoilemaan eri asioiden puolesta. Toisten ihmisten puolesta, kaupunkien puolesta, tämän maan puolesta. Paljon on rukoiltu tämän Vuosaaren puolesta ja ennen kaikkea vuosaarelaisten ihmisten puolesta. Mutta vaikka minä kristittynä rukoilen kuinka paljon tuolla kotona tai kirkoissa, se on vain pieni osa sitä, mitä minun tulee tehdä ja mitä meidän kristittyjen, jotka tunnetaan Jumala ja Jeesus henkilökohtaisena pelastajana, niin se on vain pieni osa sitä työtä. Meidän täytyy lähteä liikkeelle. Ja nyt kristityt täällä Vuosaaressa, helluntai-seurakuntalaiset, vapaakirkkolaiset ja luterilaisen kirkon kristityt ovat lähteneet tällä viikolla liikkeelle viemään sitä ilosanomaa vuosaarelaisille, joka saatiin jo yli 2000 vuotta sitten tämä tehtäväksi. Jeesus sanoi opetuslapsille täällä maan päällä, menkää kaikkeen maailmaan aina Vuosaareen saakka ja viekää ilosanoma kaikille vuosaarelaisille. Meidän jokaisen uskovan ihmisen tehtävä on kertoa elämänsä aikana edes yhdelle ihmiselle, joka ei tunne Jeesusta, että sinullakin on iankaikkinen elämä. Jeesus on kuollut sinun puolesta ja haluaa, että sinä sydämessäsi otat Jeesuksen vastaan elämääsi ja tulet aivan uuteen elämään. Ei välttämättä sinun ongelmasi ja probleemat, mitä me tässä arjen elämässä koetaan. Ei ne kaikki poistu kuin pyyhekumilla pyyhkien, mutta sitten kerran kun elämä loppuu täällä maan päällä, niin alkaa iankaikkinen elämä, jossa ei ole ahdistusta, ei ole kipua, ei ole itkua, ei ole parkua.
Me on iankaikkinen elämä Jumalan yhteydessä. Ja mä toivon, että monet korvat, jotka ovat kuulleet tämän viikon aikana täällä puheita eri toreilla ja tässäkin nyt tänä iltapäivänä ja vielä tänä illalla tuolla kirkossa, niin anna sen korvasi olla kuuleva ja tule Jeesuksen luokseen. Sinä tulet Jeesuksen luokse meidän ihmisten kautta, mutta Jumala on se, joka sinut pelastaa ja Jumalalle sinä teet lupauksen. Et yhdellekään naiselle ja miehelle, joka jakaa täällä näitä traktaatteja tai kutsuja, niin sinä et heidän takiaan tee mitään muutosta elämässä. Mutta kun Jeesus saa kohdata sua sydämessä, niin sä teet hänelle lupauksen ja se lupaus pitää ja saat olla hänen oma. Ei vain täällä, vaan iankaikkisuudessa. Ota vastaan se, mitä olet kuullut tämän viikon aikana ja tutkiskele sitä omassa ajatusmaailmassasi ja ennen kaikkea sydämessäsi. Jumala sinun kanssasi olkoon tulevina aikoina. Aamen. Mister Niemelä, sä oot tässä nyt ollut tämmöisenä päätirehtöörin tämän City-missionin puitteissa ja kertonut tässä Vuosaarin viikolla evankeliumia. Onko tämä nyt kestänyt ihan oikein viikon vai useita päiviä kumminkin? Joo, 5 päivää. Viime lauantaina aloitettiin ja nyt mennään perjantai-iltaa kohti. Ja vaan tässä 6-7 päivää tehty töitä täällä. Minkälainen on ollut meininki? No, todella hyvä. Tähän alkoi ihan mahtavalla. Tämä oli aivan täynnä ensimmäisessä lauantaissa, mutta jokaisessa tapahtumassa ollaan kohdattu paljon ihmisiä ja olen todella iloinen tästä. Kauniit säät on ollut meidän kanssa. Joo. No sä opat itse 110% likoon näissä tapahtumissa. Onko rankka? No kyllä se on rankkaa, että ajatukset pyörii aamusta iltaa tämän kanssa. Tämä sitoo niin, tämä on niin voimakkaasti sydämellä, mutta nyt saan sitten vähän levätä ja varmaan